Tähän tuo tekee tuolla. Hän on siis Taina, minun siskoni. Kyllä. Terve. Moi. Ja tervetuloa mehiläisten maailmaan. Nyt ollaan mehiläispesillä ja tänään otetaan viimeiset hunajat mehiläispesiltä pois tältä viimeiseltä tarhalta, joka meillä on tässä pihapeltojen läheisyydessä. Tainan kanssa. Minä otan nyt pienet rinksut, kun minun vähän jännittää. Tuosta näytti, että se oli vähän jo drinksua ottanut tuossa aikaisemmin. Semmonen meininki taisi olla. Elää nyt yhtään riitä. Sormenpiet onkin. Homma alkaa tietenkin savuttimen sytytyksellä, vaikka tänään ei välttämättä savutinta tarvita ihan hirmuisesti, mutta laitetaan nyt varuilta kuitenkin. Mutta me ollaan tehty hyvät valmistelut, pohjatyöt edellisellä kerralla, niin tänään pitäisi tää pitäisi sujuu ihan niinku tanssi tää homma. Ollaan ihan tosi tehokkaita tänne. Tää käy ihan niinku lomasta tää homma. Se on ihan mukava. Mitäpä sitä muuta viikonloppuna tekis vai mitä? No eihän sitä nyt mitään. Ainakaan mitään terveellistä. Jos me laitan tän tähän keskelle, niin tästä on vähän niinku yhtä pitkä matka joka paikka. Tästä on meitä helppo nyt sit siirrellä. Joo. Siinä on ruokintalaatikot ja Sitten vielä ne hatut. täällä on jo vähän liiankin kovat tuleet. Aloitetaan täältä. Täällä on tää yksinäinen, niin tämä hoidellaan eka. Hullun lailla savuttaa tää meidän savutin. Mutta ei se mitään. Homman nimi on nyt se, että viime kerralla laitettiin Tainankaan nämä mehiläispakolevyt tänne. Muistaakseni edellisvideolla, mehiläisvideolla kerroinkin vähän mehiläispakolevystä. Ja nyt nämä yläosastot olisi pitänyt aika hyvin tyhjentyä mehiläisistä. Eli ne on mennyt tämän pakolevyn läpi tänne alaosastoihin, jotka jää sitten niinku talveutushommaan. Tai tässä pesässä jääpi vaan ihan alimmainen. Tuo puhallellaan vielä lehtipuhaltimella tyhjäksi. Katsotaan mitä täältä löytyy. Niin kuin näette, niin aika hiljasta. Kuulostaakin aika hiljaiselta. Ja voin tuosta vielä näyttää näin. Päivä paistaa läpi, niin yksi kuhnuri on jäänyt sinne. Tule kuhnuri pois, tule pois sieltä. No. Mut siis mehiläisiä ei taida olla yhtään. Eli tämän saa nyt suoraan kantaa autoon. Tässä on vaan hunajaa meillä. Eli tää on semmonen laatikko. Hyvää työtä. Jes, mie vien suoraan autoon. Anna mennä. Tässä on, vaikka näyttää, mutta tää on niinku viimeksi silloin joskus lisättyjä osastoja. Ja se kun loppu heinäkuussa se hunajan tulo, että sitä ei tänne pessiin kertynyt, niin tääkin on niinku aivan tyhjä. No, voi olla joku kakku, mitä voi vähän lingossa pyöräyttää, mutta muuten saa aika lailla niin kantaa varastoa. Tapotus ja varastoa. Eli tänä vuonna hunajasato tulee olemaan vähäinen verrattuna viime vuoteen, koska pesämäärä on hyvin vähäinen verrattuna viime vuoteen, koska möin niitä pois. Ja sato ei ole tänä kesänä hyvä. Alkuun näytti silloin alkukesästä hyvältä, mutta eipä ollutkaan. Tämähän me laitettiin viimeksi, että täällä on kaikki valmiina alhaalla. Eli nyt vaan kakkososasto niin lehtipuhaltimella törräytetään tyhjäksi mehiläisistä. Selvä. Tässä tehdään semmonen homma, että laitetaan puhalli ensin käyntiin. Kone on käynnissä. Minä vielä teen pikkusen selityksen tästä asiasta. Eli viime kerralla me on varmistettu, että emo on täällä ykkösosastossa alimmaisessa. Ja tää tulee jäämään niinku talveutusosastoksi. Eli siellä on kaikki meidän sikiökakut sekä emo. Ja tässä välissä on sulkuristikko, jonka läpi emo ei ole päässyt nousemaan tänne. Eli käytännössä tässä osastossa on vaan hunajaa ja mehiläisiä. Nyt me otetaan lehtipuhalli ja puhalletaan ne mehiläiset tuonne. Täällä siinä on nyt vähän puskaa eessä, mutta
mehiläiset löytää kyllä takaisin tänne sitten. Niille se on käytännössä semmonen, että nythän tässä tuli hirmuinen myrskyn mylläkkä ja heijät puhalti tuonne ja ei kun mennään takaisin pessään. Eli vaikka tää saattaa näyttää vähän hurjalta, niin tää on semmonen mehiläisille jopa aika semmonen hyvä kivuton juttu. Niitä ei millään harjalla käydä hinkkaamaan eikä muuta, vaan ne niinku tuuli puhaltaa. Semmonen lämmin henkäys vaan heijät sinne töhhäyttää. Tehdäänpä nyt kuitenkin sit silleen, että laitetaan vielä voidaan tosta pesän päällä puhaltaa, kun otan tuohon avuksi meille. Noin. Meni vähän akrobatian puolelle, mutta... No oisit voinut minuukin kysyä avuksi. En me kato kehannu. Ja minulla on tää tosi tärkeä tehtävä tässä. Täältä on vissiin viimeksi otettu joku sikiökakku johonkin toiseen pessään, niin sen takia täällä on vähän ylimääräistä tilaa, mutta se ei haittaa mitään. Me voidaan tästä pikkusen nyt tätä vielä tälleen levitellä näitä enemmän auki, niin pääsee tuul huuhtomaan sitten joka rakkoon paremmin. Se on siinä. Nyt nopeasti. Otetaan sille nopeasti, koska ne haluaa aina vähän tulla takaisin. Kuoppaan. Nyt sitten on Tainan vuoro. Eli Ai. Taina laittaa nyt meille ruokintalaatikon tuohon pesälle. Eli nyt kun kaikki hunajat on otettu pois, niin nyt sitten alkaa se talviruoan laittaminen. Eli käydään syöttämään sitä sokerilientä mehiläisille. Niillä ei kuitenkaan nyt hirveästi välttämättä tuolla alaosastossakaan evästä ole, niin nyt saadaan sitten heti ruokinnot päälle ja näin, niin pärjäävät sitten talven yli ja nytkin vielä niin sikiöinnit sitten pyssyy käynnissä ja näin. Eli pesä vielä vahvistuu siinä. Talvimehiläisiä syntyy talvesta tässä. Niin tarvitsen tuon yhden halteksin vielä, vai olikohan täällä? Täällä oli. Joo. Täällä oli. Eli sitä varten nimenomaan kerroin tämän, että nyt laitetaan se ruokinta. Eli hunajat on otettu pois ja nyt talviruokinta sokeriliemi sitten päälle, jolloin sitä sokerilientä ei sekoitu sinne hunajaan, vaan ne pidetään aina erillään. Halutaan aito hunaja ja mehiläisille sitten hunajan korvike. Tässä vaiheessa voi vähän sitten vaikka savulla pikkusen sinne, niin Joo. voit nostaa sinne pesään eteen sen ristikon vaikka. Eikö me voi työntää sitä? No ei, ehkä se on helpompi nyt nostaa, kun tossa se on ihan turhaa niitä pölläytellä. Tää on aika rauhallinen. Rauhallinen tappaus. On. Tuolla näkyy tuolla välissä, niin tuolla on peittosikiöitä jopa vähän näkyy. Tosta tommonen ruskea kansi noissa kennojen päällä. Se on siellä. Siihen liuutetaan tämä talviruokinta laatikko päälle. Ja ruokintalaatikkoon on käynti tuolta reijän kautta. Mehiläiset pääsee siis tulemaan tänne. Paitsi tämä laitetaan nyt sitten tähän seuraavaksi, jolloin mehiläiset ei pääse uimaan, kun laitetaan se sokeriliemi tänne. Noin. Jep. Se jätetään nyt tälleen tässä vaiheessa, koska sitten kun on kaikki pesät tässä laitettu, niin lopuksi käydään kaatamassa joka pesälle sokerit. Eli tehdään tätä sarjatyötä, eikö niin? Just niin. Sitten se on tehokasta ja rauhallisempaa. Joo. Siinäpä se nyt aika pitkälti tuli tää prosessi, mitä tänään tässä tehdään. Meillä on tänään 10 pessää enää käytävänä. Paitsi noissa ei tarvi edes puhallella. Tuo oli varmaan ainut pesä, jota meidän tarvittiin edes puhallella. Koska nyt kun näette, niin tässä seuraavassa esimerkiksi tämä mehiläispako on tämän
sikiöosaston eli alimman osaston yläpuolella, jolloin mehiläiset on mennyt tuolta tuonne ykköseen. Näiden pitäisi olla aika tyhjiä. Jos siellä on yksittäisiä mehiläisiä, niin niitä voidaan vähän töhäyttää siitä pois. Mutta jos on yhtä tyhjä kuin äsken, niin ei ole muuta kuin kantaa nuo autoon ja sitten vaan ruokintalaatikko piälle. Ihan sama homma tässä ja tässä ja tuossa on sitten jo 3 laatikkoa. Katsotaan, onko 3 tyhjentynyt miten hyvin ja näin. Jostain syystä nämä mehiläiset ihan hirveästi tykkää tästä mikrofonin tuulisuojasta, kun on tämmönen karvanen tässä. Niin äskenkin niin monta mehiläistä oli vaan tuossa kimpussa ja piikittämässä ja hulluna, en tiedä mikä heillä kiihko niihin. Siinä on vähän semmonen luonteikkaampi pesä, mutta tuonnehan nuo marssiivat näkyy kottiinsa. Ja tästä näytän, täällä on nyt hyvää hunajakakku. Tuossa ei ole täydellinen, mutta kuitenkin niin, tuolla on vielä vähän peittämätöntä, mutta se ei mitään haittaa, se on valmista. Ja tässä on peitettyä hunajaa, eli siinä on tommonen vahakansi päällä. Tämmöstä. Nythän tässä on nyt sitten semmonen tilanne, että nää viiää ja seuraavaksi sitten käydään linkoilemaan näitä. Ja sehän on näppäsuhomma, se on tänä iltana, niin kaikki on lingottu ja huomenna aamulla purkkiin ja huomenna illalla on jo hunajat postissa menossa sitten meidän rakkaille asiakkaille. Sinä oot kyllä aika optimistinen. Ehkä saattoi vähän optimistinen arvio olla, mutta jos ensi viikolla jo lähtee hunajaa asiakkaille, niin se on ihan hyvä. Joo, tuo on ehkä vähän semmoinen realistisempi nyt. Voi olla. Ei lupailla, mutta joo. Ei lupailla meitä. Paanko me nyt tuon ruokintalaatikon samaan? No laitahan siihen, kun sieltä on vielä sitä tehnyt. Niin... Mie kun en osaa oikein, niin mie vähän harjoittaa. Joo. Nyt vaan siitä kauniisti longotat ja työnnät sen silleen hienosti ja me longotan tää muistat irrotella sen kauniisti sieltä ja sit ei silleen, että se pompsahtaa ja tipahtaa tuonne, vaan silleen kauniisti. Tälleen, niin niitä ei sieltä paljon nyt pölähtelisi. Paitsi pikkusen kun aina vähän kopsaa. Miulla vähän lipees. No ei ne suuttunut siitä. Ei, se oli ihan nätti suoritus. Joo. Tässä on nyt tosiaan sitä sokerilientä, mitä on tehty, eli miten siinä nyt oli 4 litraa vettä ja 6 kiloa, kun siinä on sokeria. Annetaan tämmönen puolikas annos. Nyt ekalla syöttökerralla semmonen pienempi annos ja vähän houkuttelen, kun avetaan tuohon pikkusen. Lähtevät nousemaan tänne. Noin. Ei niitä näy. Ei, kyllä ne sieltä nousi. Sitten ennen seuraavaa syöttökertaa, tai seuraavan syöttökerran yhteydessä, kun laitetaan annos, niin laitetaan tuo varroapunkin torjunta, eli muurahaishappoliinat tuonne pessiin sitten siinä samassa. Sitten tässä just näkyy nyt, kun tämä on vaikka yhdellä osastolla ja sitten tuo viereinen pesä on jätetty 2 osastolle talveutukseen, niin siinä on ollut sen verran paljon sitä sikiöintiä, että ne ei oikein, niitä on oikein yhdelle osastolle saatu mahtumaan, niin sitten talveutetaan 2 osastolla ja minä en oikeastaan siinä huomannut mitään. 2 osastoa on tosi hyvin aina talvehtinut, että ei ole sen puoleen. Kaikista vahvimpina pesinä yleensä sitten aina kevääseen ja ainut ehkä siinä, että jos haluaa siirrellä niitä pesiä vielä tai vaikka sisätalveutukseen, niin sitten on 2 osastoa, ne on aika vähän työlämpi siirrellä, mutta ei mikään mahdoton. Joo, tässä nyt vielä näette tää idea sitten, eli tuolta ne mehiläiset tulee ja tonne ne on sitten mennyt ja
Nyt siellä imutetaan tuota sokerilientä, kun se sokeriliemen pinta on tuossa. Sitten ne vie tosta kautta takaisin sen sinne mehiläispessään. Sinne jo nyt yksi halus mennä sinne nyt hukkumaan. Halusko? Halus. Oh no, pelasta se. Jee. Noin. Sen takia se kaisi pitää olla siinä päällä, koska muuten ne menee sinne hukkumaan. Ne menee sinne kyllä hukkumaan voimakkaasti. Nyt se on siinä. Jös. Lopultakin. Kiitos. Kiitos. Mutta meillä on nyt tosiaan hunajat tiellä. Ja nää saapi olla täällä autossa nyt vuottamassa hetken. Koska ajatus on semmonen, että oikeastaan tämän päivän nyt tässä pidetään nämä. Niin tuonne jos on yksittäisiä mehiläisiä jäänyt, niin nyt ne aika hyvin kun valo kajastaa täältä takaikkunasta, niin nousee sieltä ja ne tulee tuohon takaikkunaan. Sitten ne voidaan siitä töhäyttää pihalle ja ehtikööt sitten pesäänsä. Ja sen jälkeen myös siirretään ne tänne välivarastoon. Siellä siirretään sitten tonne linkoomoon. Tuolla nyt on vielä tuo tämmönen kuivain päällä, eli huoneilma pysyy kuivana ja samalla jos on vielä pikkusen jotain vähän kostempaa hunajaa, niin se siinä sitten kuivahtaa. Mutta tänä kesänä on kyllä nyt niin kuivaa hunajaa ja näin, niin ei tarvitse silleen niin varsinaisesti odotella sen kauemmin, vaan voidaan aloittaa hunajan linkous heti kun keretään. Mutta kiitoksia tämän videon katselusta, niin palaillaanpa tuos. Ei kun morjes.